Me ollaan testattu tätä Attribute Superin hukkakauratehoa nyt useamman vuoden ajan. Ja itse asiassa se on ihan erittäin hyvä, että kun ruiskutus tehdään hyvissä olosuhteissa, niin että se hukkakaura on vielä kohtuu pientä, niin saadaan niin kuin samalla kertaa torjuttua juolavehnä, sitten nämä kaikki leveälehtiset rikkakasvit, mukaan lukien saunakukka, pillikkeet. Näissä meidän vuosien kokeissa niin se hukkakaurateho se on ollut semmoinen niin kuin 85-95%, eli ihan samaa luokkaa, mitä sitten just niin kuin vastaavilla tämmöisillä valmisteilla. Tälläkin lohkolla on nyt ruiskutettu tätä Attribute Superia, ja just se idea, että tässä on kevätvehnää, ja rikat on niin kuin kuivista olosuhteista huolimatta taimettunut ihan ok tässä multavammalla kohdalla, ja tuolla on juolavehnää, se alkaa olla sen kokoista, että täytyy ruiskuttaa, ja sitten hukkakaura niin kuin pientä siellä täällä tällä lohkolla, niin nyt justiinsa 7. kesäkuuta niin sitten ruiskutettu Attribute'lla. No niin, kunhan tämä tuuli tästä tyyntyy, niin sitten jatketaan tätä Attribute-ruiskutuksia näillä muilla vehnälohkoilla.